Tervetuloa Tero. Kiitos, kiitos. Mä kutsuin sut keskustelemaan tänään isyydestä ja aihehan meillä on, että miten kasvaa isäksi. Niin, tai mitä kaikkea tämä sitten mahtakaan herättää. Meillä on vähän tuppaa nämä meidän aihe rajataan ja sitten puhutaan välillä vähän mitä sattuu, mutta ihan mahtava aihe. Meillähän on siihen paljonkin aihetta siihen isyyteen. Teille on juuri näillä näppylöillä syntymässä lapsia ja meillä on kaksosia kotona olemassa, niin mielenkiintoinen aihe on kyllä ja tosi hieno, kun pyysit tämän. Joo, todellakin. Eli mehän ollaan tehty yhdessä Mitä sun sydän sanoo podcastia jo useamman vuoden ja viime syksyn me puhuttiin isyydestä siinä isänpäivän korvilla suurin piirtein ja no nyt viimeisen vuoden aikana ollaan puhuttu aika paljonkin tosissaan kun meille esikoislapsi on tulossa ja sitten kun tuli mahis tähän videonauhoitukseen, niin mä meinasin, että tästä aiheesta kyllä pitää päästä vähän jakaa videollekin, että tää on niin herkullinen ja meillä on nyt niin kuin tasan kuukauden päästä laskettu aika, että 8 kuukautta nyt tässä ollaan harjoiteltu tätä isäksi tulemista ja nyt sitten alkaa niin sanotusti ole tiukat paikat hetki käsillä niin sen asian suhteen. Niin, koetko sä olevasi jo isä? Hyvä kysymys. No joo, siis niinku, no joo, siis no kyllä ja ei. Ei kai voi olla isä, jos ei ole sitä lasta ikinä päässyt pitämään niinku. Eikö? Sylis. No niin, ehkä toisesta näkökulmasta, mutta kyllä tämä niinku tää henkinen puoli, mistä me ollaan paljon keskusteltu, käyty läpi vuosien varrella, niin kyllä mä siellä koen, niin kuin, että ja kun se lapsi liikkuu siellä vatsassa ja sille puhuu ja muuta, niin kyllähän se on niin kuin täyttä totta niin kuin itselle. Niin ja se isäksi kasvaminen ja se niin kuin mäkin olen sanonut, että mä olin 39, kun meidän ensimmäinen syntyi ja olen niin kuin sanonut tosi monta kertaa, että onneksi mä olin 39. Joo. Sentään jo, että jos niin kuin mä olisin alkanut kasvattaa aikaisemmin lapsia, niin se lopputulos olisi voinut olla vähän erinäköinen, mitä siitä olisi ehkä tullut, että vähän tyhmästi sanottu, että lopputulosta on vielä näkyvissäkään, mutta se mitä mä suhtaudun siihen isyyteen ja kuinka mä oon, mitä itse on niin kuin kasvanut tässä siihen isyyteen ja isäksi ja se pieni poika minussa on kasvaa koko ajan, että kyllä se niin kuin joka päivä tavallaan kasvaa se isyys niiden lasten mukana ja muuttuu kyllä tosi paljon, että ei semmoista niin kuin valmista jotenkin isyyttä. Mä ajattelen nyt ainakin, että en mä ikinä valmistu miksikään diplomi-isäksi, että paljon on asioita, mitä pitää kyllä itsekin kasvaa matkan varrella. Niin, toi on ehkä vähän semmoinen, niin kuin, mä oon sanonut sitä niin kuin aiemminkin, että niin kuin mun mielestä ehkä siinä kasvussa on sitä, että pitää kasvaa niin kuin itse isäksi itselle. Mikä on, mä tiedän, se voi olla vähän hassustikin sanottu, mutta mä niin kuin koen, että mä oon ehkä kasvanut ottamaan niin kuin vastuut niin kuin itsestäni ja tunteistani. Ja oikeastaan niin kuin mun lapsuus ja mun oma isä, joka on niin kuin edesmennyt, niin en ehkä saanut semmoista isyyttä häneltä, mitä olisin niin kuin kaivannut. Ja kun semmoista mallia ei ole niin kuin ollut, niin se on vaatinut aika paljon töitä ja semmoista hartia hommia, että niin kuin kasvaa ikään kuin itselleen isäksi. Ja me ollaan nyt niin kuin mun puolison kanssa oltu yhdessä 2 vuotta ja nyt tosissaan tämä lapsi on niin kuin tulossa ja sitä on toivottu tosi kovasti ja
aika nopeasti se on niin kuin sitten tapahtunut. Ja kun me alettiin seurustelemaan, niin se oli niin kuin molemmille aika selvää, että haaveillaan perheestä niin. Sitten aika nopeasti, että lapsi saa tulla sitten kun tulee ja uskomatonta, että se on mennyt näin. Tuntuu ihan ihmeeltä, niin kuin, ihan mahtavalta. Niin, kyllähän se ihme aina onkin. Mutta siihen isäksi kasvamista ja siitä isän mallista, niin kuin mikä esimerkiksi vaikka mulla on ollut, niin jos mä nyt jotenkin peilaan sitä, niin kuin minkälaisen isän kasvattama mä oon, niin aika pitkälle on tultu siitä mallista, minkälaisen niin kuin isän mallin mä oon saanut, että millainen isän kuuluu olla, että isän tehtäviin kuuluu leikata nurmikkoa, tehdä lumityötä ja huoltaa auto ja that's about it, että siinä on niin kuin ne isän duunit ja kuljettaa harrastuksia ja niin kuin semmoinen, mutta semmoinen en mä niin kuin koe ainakaan, että mä olisin omassa lapsuudessani saanut isältäni niin kuin minkäännäköistä läsnäoloa tai mitään muutakaan. Ja se on tietenkin 70-luku versus 2000-luku, niin maailma on muuttunut siinäkin mielessä tosi paljon. Mutta kyllä mä niin kuin, ja edelleen huomaan oikeastaan joka päivä, että meillä rupeaa niin kuin murkku painaa päälle siellä kovasti jo kotona, että huomaan, että kyllä niin kuin kasvaa saa joka päivä itse siinä isyydessänsä, ettei valahda siihen niin kuin niihin omiin malleihinsa, mitä on saanut siitä kasvatuksesta ja niin kyllä töitä täytyy tehdä niin kuin ihan järjettömästi sen suhteen, että niin kuin se isyys kasvaa jotenkin semmoiseksi turvalliseksi ja niin, että ne lapset luottaa suhun ja ne voi tulla kertoon sulle niin kuin mitä tahansa, niin ne on sitten niitä palkintoja, että kun sä näet, että sillä lapsella on joku mielen päällä ja sitten se tulee kertoon sen sulle ja siitä voidaan puhua, niin kyllä ne on semmoisia niinku, ihan niinku uskomattomia palkintoja sit siitä, että on pystynyt tekemään asioita toisella lailla. Okei, eli ymmärränkö mä nyt niinku oikein, että kun se lapsi syntyy ja sitten musta tulee isä, niin se ei lopu siihen se kasvuhomma tai mikään muukaan homma, vaan että se niinku jatkuu. Niin, se vähän niinku alkaa siitä. Niin. Niin kuin siinä roolissa, että kyllä niinku, tietenkin siinä alkuunsa on ihmeellistä ja mahtavaa, kun se pieni ihminen on siinä ja sehän on tavallaan helppoa siinä alussa, kun se ei vaadi muuta kuin 100% huolenpidon, mutta sitten kun ne vaatimukset muuttuu ja pyynnöt ja tarpeet muuttuu siinä, kun se lapsi kasvaa, niin kyllä siinä on kyllä monta kertaa ja niinku on kotona Essin kanssa puhuttu, että kyllä niinku, kun on lapsia, niin se tarvii, niinku jokaisen pitäisi ymmärtää se, että sä väistämättä joudut laittaa itsesi monessa kohtaa niinku, ei syrjään, mutta niin kuin jonon hännille, että koska ne lapset tulee joka tapauksessa aina ensimmäisenä, että väärin ehkä sanottu aina ensimmäisenä, mutta semmoisissa asioissa, missä olisi niin kuin tasavertaisina on sun oma asia ja lapsen asia, niin kyllä se lapsen asia niin kuin menee, ainakin mulla ja meillä menee kiilaa kärkeen, että ne voi omat avantosaunat pistää vähäksi aikaa jemmaan, että mä nyt tänään mekkän, että kun täytyykin viedä ratsastaan tai jalkapalloon, tai yksi on kipeä ja toista täytyy viedä, niin kyllä se vaan siinä sitten kasvua mietiskellään, että vaikka ne on kuinka mahtavia ne lapset, niin kyllä ne sitten niinku siitä omasta vapaa-ajasta ja siitä purasee kyllä väistämättä. Niin, ja kun siis me ihmisethän, mehän ollaan läsnä vaan tässä hetkessä, mikä nyt on. Tai ainakin pitäisi olla. Niin, mutta se mielihän karkaa sinne tulevaan tai menneeseen tai mihin vaan, ja luo niitä kaiken näköisiä uhkia ja muuta, mitkä ei olisi niinku todellisia. Niin mä huomaan niinku tässä kohtaa, kun on kuukausi laskettu aikaa, niin kyllähän musta niinku nousee myös semmoista pelkoa, ja mähän niinku pidän itteni kiireisinä jollain vähän harrastusasioilla tai semmoisilla vähän toissijaisilla asioilla nyt tässä niinku. Ja mä huomaan sen itsestäni, että se on se on vähän niin kuin sitä pelkoa, että miten tässä niinku tulee käymään. Ja sitten se, että
tämä hetki loppuu tällaisena, eli nyt kun ei ole isä vielä 1 kuukauden, niin sitten, että tämä elämänvaihe loppuu ja uusi alkaa, niin kyllähän se saakin pelottaa. Totta kai. Ja nyt se pelottaa, mutta sitten niinku, mä ehkä yritän vähän sanoa itselleni, niinku, että ei se elämä lopu, tai se jatkuu ja se lapsen ja perheen ja puolison ja mun elämä, se jatkuu sitten. Mitä tietä se nyt sitten niinku jatkuukaan tai minkälaiseksi me se luodaan, mutta että niinku, niin munhan on tietysti vaikea nähdä tonne murkkuikään asti, että minkälaisia haasteita siellä niinku on. Niin, ja kun se on sitten niinku, kyllä mäkin alkaa niinku mopoikä painaa päälle ja kaikki semmoiset asiat, että mä pelkään, että no millä mä nyt saan pysyä hengissä sen, kun se lähtee mopolla tuosta sipaseen tuosta pihasta ja kun ne rupeaa repiin niinku eroa siitä niinku meistä vanhemmista ja reviiri kasvaa, niin onhan se vähän semmoinen asia sekin, että mietityttää sekin tosi paljon, että niinku sit alkaa taas se vaihe ja sitten se onkin kohta se vaihe, nyt kun saa pelätä kaikkia valmiiksi, että ne muuttaa pois kotoa ja sitten on se tilanne, että kun nämä vuodet menee niin älyttömän äkkiä, että kyllä siinä, ja se isyys muuttuu sitten siinä kohtaa taas niin kuin mä oon sanonutkin lapsille puhunut aina, että sitten kun te muutatte pois, niin että mä oon joka päivä siellä hengailemassa, katsomassa, että kuinka te pärjäätte ja mä oon mun ystävien kanssa puhunut tai tuttavien kanssa siitä, että kun vallankin on ollut vaikka tyttö, että miten sä niinku selviät tosta, että tulee poikaystäviä pyörii siinä ja kun semmoisia kavereita, ketkä on aikaisemmin puhunut, että ei sitä mitään tule kyllä, kun niitä kolleja rupeaa pyörimään, mutta sitten kun ne kertoo, että en tiedä kyllä mitä on tapahtunut, että näköjään tästä on selvitty, että Niinpä. Joo, sä mainitsit, että sä olit 39, kun esikoinen syntyi ja mähän oon nyt 41 ja mä ainakin omalta osalta, että jos olisi niin kuin, mä ajattelen, että jos mä olisin 10-15 vuotta sitten vaikka saanut lapsen, niin siinä olisi kyllä niin kuin lapsi kasvattanut lasta, että niin ja kyllä mä ehkä tiesin, että sä vähän vanhempana niitä lapsia sait, mutta mulle se on ainakin semmoista niinku, siitä tulee niinku hyvä fiilis sille, että niinku, kun kyllä se niinku väkisinkin vähän niinku, että kun hän on täysikäinen, niin mä alan olen niinku 60 niinku sille, että ei mikään ihan nuori poika sitten enää, että niin kuin tavallaan, ja kyllä se vähän sitten niin kuin, että okei, että aika vanhana tässä nyt niin kuin mennään. Mutta sitten toisaalta, että näin tämä niin kuin mun elämä meni, että ei sitä olisi niin kuin voinut tehdä toisin, tai siis no olisi 1000 kertaa voinut tehdä toisin, mutta niin kuin nyt tässä vaiheessa semmoinen kiitollisuus, että tämä on niin kuin nyt tässä käsillä. Niin, kyllä mäkin silloin ajattelin, kun meillä Onni syntyi, että niin kuin mietin just noita pohdin, että vitsi, että kun laskin eteenpäin, että kun se on 20, niin ok, mä oon 59, että mä oon niin kuin ihan kalkkis. Nyt mä oon 53, että siihen on 6 vuotta aikaa, että en mä nyt tämmönen mä oon, että ei tää tästä varmaan kummele tää homma, että itsensä kanssa tässä saa vissiin talkoilla ihan loppuun saakka, että niin kuin miettiä niitä asioita, mutta sen isyyden kannalta, niin kuin siihen isäksi kasvamisen kannalta, niin onhan sitten semmoisia asioita se tuo myös mukanaan se isyys, mitä sä et niin kuin muuten tavallaan pysty kokemaan semmoisia semmoisia tunteita niitä lapsia kohtaan, että ei semmoisia tunteita koe niin kuin ketään muuta kohtaan, että kun niitä omia lapsia, että se on kyllä sit niinku ihan mahtavaa ja se mitä mä nyt puhun tässä, että kun siellä tulee sitä ja tätä ja niin en todellakaan niinku vaihtaisi tätä tilannetta mihinkään, enkä mä vaihtaisi tätä siihen, että se olisi pikkulapsi taikka nuorempi, vaan niinku tää hetki on jotenkin niinku ihan täydellinen, niin kuin nyt tällä hetkellä, että ihan mahtava hetki katsoa, kun on niinku
poika on pidempi kuin äitinsä ja kenkä on isompi kuin kohta mulla ja niin kuin katsella, kun siinä eteessä kengän koko kasvaa vaan koko ajan, niin ihmettelee, että mitä täällä tapahtuu, niin se on kyllä aika hurjaa. Niin, niinpä. Joo, ja en mä tiedä, että niin kuin jotkut 53-vuotiaathan on lapset jo lähtenyt pesästä ja muuta, joo. Ja niin kuin silleen, mutta eihän sitä tiedä mistään muusta. Niin. Ja se, että just tämä odotusaikakin, niin kuin, en mä tiennyt, että se on näin siistiä. Niin kuin tosi, eihän sitä voi tietää, mitä tunteet sitten tuntee, kun se hetki on, että niin kuin tavallaan, en mä ehkä edes odottanut mitään, mutta siis tää on ollut vaan niin kuin hauskaa ja miettiä sitten niin kuin jotain niitä rattaita ja kopan ostamisia ja semmosia, niin kuin, että nehän nyt on vaan jotenkin osa sitä niin kuin hommaa. Ja sitten ehkä sitten se, että se kun ostettiin joku pikku podi niin kuin tuossa vuodenvaihteessa varmaan niin kuin pari kuukautta sitten niin kuin ensimmäinen, niin sitten kun sitä niin kuin katsoi, niin sitten että okei, vau, että kohta toi niin kuin täyttyy jollain jaloille, päällä ja käsille, että niin kuin sille, että se tuntuu oikeasti joltain, eikä vaan niin kuin ajatuksena. Konkretisoituu edes sen verran. Niin. Joo, ja kyllä se on niin kuin tässä mun isyyteni varrella kyllä mä oon niin kuin törmännyt siihen omaan keskeneräisyyteen niiden lasten kanssa todella usein. Että niin kuin heidän kipujansa ja heidän niin kuin tarpeitansa ja vaateitansa, niin kyllä mä oon niin kuin kipuillut sen kanssa vallankin vielä niin kuin meidän pojan kanssa jotenkin, koska mulle on niin kuin opetettu se, että itse täytyy pärjätä ja itse täytyy pystyä ja itse täytyy jaksaa ja itse täytyy vääntää toi kanto tuosta maasta ja niin kuin, että pärjätä pitää ja niitä tunteita ei saa näyttää. Ja nyt kun meidän onni on sitten semmoinen, että hän kyllä näyttää tunteensa ja niin kuin on tosi tunteva ja semmoinen herkkä poika, ihan mahtava tyyppi, mutta niin kuin olen kyllä törmännyt tosi usein, että se on mulle myös tosi vaikeaa ollut tässä matkan varrella niin kuin ottaa niitä hänen tunteitaan, koska täällä on se pikkupoika sitten minun sisälläni, joka niin kuin puskee sitä täältä, nostaa sieltä mun tunkiostani ylös, että kyllä ton nyt pitäisi pärjätä ja kyllä, että mitä se nyt tommosia puhuu ja niin kuin, että miksei se nyt tommosta pysty hoitaa ja pärjää niin kyllä on ollut todella kasvattavaa ja niin kuin olen sanonut, että kyllä hänet on tuotu mulle kyllä kasvattaa ja niin kuin oppiin paljon se onni, että ihan huikea tyyppi, mutta jostain syystä sitten se on taas sitten meidän Elsan kanssa, niin suhde on erilainen, hän on taas todella itsenäinen ja pärjää ja tekee ja hoitaa ja niin sit niinku, ja sitten siinä on se tyttö-poika-aspekti vielä, että vaikka mä niinku ajattelen itse, että mä rakastan kumpaakin ihan yhtä paljon ja ne on mulle niinku täysin samanlaisia, tasaisia, mutta kyllä se niinku omasta itsestä nousevat asiat on semmosia, mitkä niinku kyllä hämmentävästi nousee välillä ja täytyy mennä melkein peilin eteen katsomaan, että kuka tässä nyt niinku on paikalla, että onko tässä nyt se, niinku se pieni poika vai onko se isä tässä nyt, kenenkä pitää niinku jaksaa ja pystyä olla tukena ja ymmärtää, niin, on kyllä niinku moninaisia asioita, että vaikka sitten parisuhteessa on omat juttunsa, mutta on se sitten niinku noiden lasten kanssa vielä erilainen se suhde. Että. Niin, ja sitten kun sanoit ton, että niinku, et niinku herää niitä tunteita niinku siinä vaikka pojan kanssa ja sit niinku se, että se mitä mulle nousi ekana niinku silleen, että kun sähän me ollaan puhuttu tosi paljon meidän tunteista kaikesta, mitä niihin liittyy ja sehän nyt on vähän ollut semmoinen meidän ikuinen teema, mies ja tunteet niin kuin silleen, niin mä voin vaan kuvitella, kun se on niin kuin eri juttu sitten, kun se peili on siinä niin kuin, ihan niin kuin omia kasvoja vasten ja se on niin kuin ihan erilaista kuin tämä puhuminen. Niin ja sitten kun se on,
jotenkin niin kuin semmoisia niin kuin ikäviä, hankalia tunteita tulee sun omaa lasta kohtaan, niin sehän on semmoinen, tiiäksä, että sä niin kuin häpeät sisäänpäin sitä asiaa jo. Että en mä nyt voi ajatella niin kuin näin, että pitää sun nyt pärjätä ja että mä oon sun isä ja mun pitää tukea ja jaksaa ja ymmärtää. Niin sit sieltä kumpuaa kuitenkin semmoisia, että ei helkkari, että eikö sä nyt pysty tota tekemään. Ja semmoisia niin kuin pimeitä, hiljaisia tunteita, mitkä on tosi vaikeita ja tosi hankalia. Että sä niin kuin ajattelet sun omasta lapsesta niin, että koitais nyt pärjätä, tiedätkö, että ja vaikka sä niin kuin haluaisit mennä ja ottaa kainaloa ja tukea ja silittää, että hei, kyllä tää tästä niin kuin selviää, mutta kyllä mulla on noussut paljon semmoisia tunteita ja sit kun tää mun historiani on niin kuin vaikeiden tunteiden kanssa se, mikä se on, eli kaikki vaikeat tunteet mieluummin niitä ei ole, että ne painetaan maton alle, niin kyllähän tässä niiden lasten kanssa on. Ja sitten se mun vihahistoriani vielä tähän, että jos se vaikea tunne tulee, niin sittenhän siitä voi mennä yli vaan olemalla vihainen. Mutta kun tässä kohtaa se ei vaan pelitä, eikä se, voi niinkin mennä, ja mä oon niinkin toiminut olemalla vihainen, että en mä voi sitä kieltää, että etteikö niin olisi ollut, mutta vähän hävettää sitäkin sanoa, mutta niin se vaan on ollut, että kyllä niinku on niinku kiukulla ja vihallakin niitä kohdattu, kyllä niiden lasten tunteita, mutta koko ajan tässä kasvaa ja kehittyy. Onko sieltä sitten tullut takaisin sitä vihaa ja kiukkuu sitten semmoisessa kohdassa? Joo, ja kyllä mä niinku sit huomaan, että ne niinku vetäytyy ja jää siis sillä niin kuin tunnustelen, että mikäköhän fiilis tuolla isällä nyt on, että silloin kun mä oon ollut vaikka vihanen, niin kyllä se niin kuin tulee ja niin kuin se kaikki kommunikaatio, jos se aamulla alkaa aamupalapöydässä, että siinä on niin kuin naama väärinpäin, niin kyllä aika hyvä, helppoa nimeyttää se siihen lapsiinkin. Kyllä sit huomaat hetken päästä, että kaikki on ihan helvetin pahalla päällä hetken päästä, että se niin kuin kyllä aika mukavasti imee siihen, vaikkei nyt tietenkään voi kaikki olla aina hyvällä päällä, mutta kyllä noin niin kuin mielenkiintoisia tunteita on, mitä ne herättää. Kiitos kun jaoit. Kiitos, eihän tätä onneksi muut näe. Joskus syksyllä, kun tämä oli meillä aika alusta tämä homma, niin mä olin teidän käymässä sitten toi Essi ja sanoitte sitten siinä vaan, että no sitten kun se lapsi syntyy, niin siinä syntyy sitten äiti ja isä samalla ja ehkä ekaa kertaa sitten mietin sitä niin kuin siltä kantilta, tai sanoitte, että siinä syntyy paljon asioita ja näinhän se niin kuin on ja aika paljon herätti semmoista pohdintaa, mutta miten nyt sitten se itse synnytyshomma, sehän tässä nyt vähän sitten niin kuin jännittää, että mites, onko jotain eväitä heittää niin siihen? Ei, se on ihan kauheata hommaa. Siinä jos jossain tuntee itsensä kyllä turhaksi ja pieneksi ja avuttomaksi ja välillä vähän niin kuin siinä saattaa kokea semmoisia, että lähtisiköhän meneen tästä vai mitä tässä tekisi, että kyllä se niin kuin hurjaa hommaa. Tietenkin niitä synnytyksiä on erilaisia ja kaikki menee aina eri lailla, mutta se on kyllä yksi semmoinen paikka, missä tuntee itsensä jotenkin niin kuin, että ei pysty niin kuin mitään tekemään, että siinä ei paljon päästä silittelyä auta, että jollakin auttaa toi tietenkin, mutta kyllä se niin kuin on hurjaa hommaa, mutta tosta kun sä puhuit siitä, niin kuin, että siinä syntyy isä ja äiti, niin kun mä niin kuin nyt jäin miettimään sitä niin, että syntyykö siinä nyt niin kuin tavallaan pieni isä ja pieni äiti, että ketkä rupeaa kasvamaan siihen äitiyteen ja isyyteen sitten niin kuin pikkuhiljaa, että eihän ne nyt synny siellä niin kuin, että sä on vaan niin kuin, sä olet isä kyllä, mutta että sä on niin kuin, tai mä ajattelen niin, että en mä ole ainakaan ollut niin kuin, mä en ole tiennyt yhtään, että mitä siitä tulee sitä puuhasta ja niin kuin
se on ihan sama, mitä kuka tahansa kertoo, että hei, tällainen tämä nyt sitten menee, kun se menee joka tapauksessa sitten teillä ja teidän perheessä eri lailla ja, ja niin kuin mikä kaikki vaikuttaa, mutta se, että siihen syntyy 2 uutta ihmistä ja siinähän syntyy mummut ja vaarit ja niin, just näin. Siellä syntyy niin kuin aika paljon asioita. Enot ja sedät ja tädit. Niin, siinä syntyy niin kuin tosi paljon asioita, että kyllähän se niin kuin, jotenkin se syntymä on semmoinen kyllä aika pyhä ja juhlava hetki, että siinä syntyy kyllä paljon, että siinähän syntyy uusi henki ja uusi sielu ja niin kuin isoja juttuja, että. Niin, ja ehkä tuossa palaten siihen, että koeks mä itteni isäksi, niin kyllä mä ehkä ajattelen, että se henki on jo niin kuin olemassa, kun se siellä niin kuin on, mutta sitten se vaan tulee tähän meidän, materialisoituu tähän meille sitten, niin joo. Joo, ja kyllä, mutta toi oli hyvä, kun sanoit, että tekee mieli ottaa hatkat niin kuin siinä synnytystilanteessa, niin toi on hyvä muistaa ehkä munkin, no ei siinä varmaan mitään muista sitten, mutta kun niin puolison kanssa oli puhuttu, että kun sille synnyttäjälle saattaa tulla semmoinen fiilis, että mä otan hatkat tästä, että en mä haluakaan tätä lasta ja tää on ihan kauheata. Että siinä pitäisi niin kuin sitten puolison olla niin kuin vahvana. Mutta mä en ollut ajatellut että jos mulle tulee silleen, siinä pitää varmaan sitten olla vähän silleen, tai jotain, että en mä ole menoskaan mihinkään, vaan niin ollaan edelleen aikuisena siinä. Niin ja se on jotenkin niin kuin se koko tilanne on niin absurdi, sä haluaisit kovasti auttaa ja tehdä, mutta kun sä et pysty tekemään yhtään mitään muuta kuin olemaan vaan siinä. Ja toki eihän siinä nyt tietenkään tarvikaan pystyä mitään tekemään, mutta kyllä mulla oli semmoinen fiilis, että nyt mun on pakko niin kuin jotain tehdä, että sitten niinku toisen syntymä tuli vielä niin, että se ei muuten keritä mitään enää niinku antaa kivunlievitystä, niin Essi sanoi vaan mulle, että sä olit siellä sitten nojailu ihan tuskaisena käteen, että niinku hänen kipunsa takia ja niinku sen pelon takia, että mua pelottaa, että mitä tässä nyt tapahtuu, että millä mä nyt tässä nyt selviää, kun hänhän sen synnyttää siinä, mutta mä olin ihan tuskassa ollut siinä paikan päällä. Joo. Siitä se sitten isyys lähtee ja sitten mä oon miettinyt sitäkin, että no miten se asia on niinku muuttunut sitten kun Elsa syntyi. Niin kuin se isyys. Ja se, no totta kai sitten on tietenkin 2 lasta ja 2 vastuussa, mutta jotenkin se itse ydinisyys, en mä ajattele, että se on niinku muuttunut. Onko niitä, mä tiedän nyt 2 kokemuksella, mulla ei ole sen enempää, mutta se voi olla tietenkin, jos niitä on 10, että muuttuuko se sitten, mutta kyllä se, niinku se jotenkin se perusisyys ja isäksi kasvaminen on niinku ihan samaa, on niitä sitten 1 tai 2 tai 5. Niin, ja kyllä mä ehkä ajattelen että niinku se rakkaus niinku itseä kohtaa puolisoa ja perhettä, että niinku, että ne uudet jäsenet hän tulee siihen rakkauden piiriin sitten, että en tiedä, onko se pääluku niinku siinä se oleellinen, vaan se, että mitä siinä niinku, mitä se rakkaus ylipäänsä niinku on itsessä. Niin, mä oon pohtinut sitäkin sit niinku, sitä isyyttä omana niinku, itselleni isänä olemista, koska sitähän se on myös hyvin paljon ja sit mä oon pohtinut niinku sitä semmoista korkeampaa isyyttä, semmoista suojaa ja turvaa ja mä en tiedä, että onks joku isä olemassa vai eikö se ole olemassa, mutta jostain syystä niinku sitä isän suojaa ja turvaa. Joo. Että sitähän kuvataan jo niinku Raamatussakin, että niinku se isä suojaa ja turvaa ja siunaa ja tekee, että niinku sen oman isyyteni kannalta, että onhan siinä mun mielestäni siinä koko isyydessä, niin kuin on äitiydessäkin, niin onhan siinä tosi paljon semmoista pyhää ja niin kuin semmoista, mitä ei niin kuin voi tässä hypistellä sitä isyyttä, että siinä on paljon niin kuin jääkiekkomailan teippaamista ja ratsastuskypärän
päähän laittamista ja villasukan jalkaan laittamista. Siinä on sitäkin, mutta siinä on paljon semmoista asiaa, mitä ei pysty niinku tavallaan käsin kosketteleen siinä isyydessä, mikä on, mä oon tosi ylpeä siitä, että mä oon isä ja just noiden lasten isä, niin mä oon tosi ylpeä siitä ja joka päivä mä oon iloinen, kun mä näen ne ja niin kuin mä oon aina iloinen, kun ne tulee mun lähelle ja että siinä on niin paljon semmoisia sävyjä siinä isyydessä, mikä on kyllä huikeita juttuja. Niin, mä puhuin näistä mun harrastuksista nyt, että onko se sitten, että ne on kuitenkin vähän sitten ehkä toissijaisia, niin tommosten asioiden rinnalla. Tai siltä se nyt kuulostaa, kun sä puhut noin. Niin ja niin kuin mä koen niin, että kyllähän niin kuin, mun mielestä niin kuin kitaran pedaali, se on hillittömän tärkeä juttu ja 5 kitaran pedaali on vielä tärkeämpi juttu, mutta ehkä se isyys on sitten kuitenkin niin kuin, voi olla, että ne pedaalit voi olla siinä niin kuin olemassa ja käytössä ja ne voi olla tärkeitä ja niitä voi vähän säätää ja vähän kolvailla lisääkin niitä. Mutta ehkä se isyys kuitenkin sitten jotenkin niin kuin ajaa itsellään siihen ykköspaikalle. Ja sitten siinä on sekin semmoinenkin, mitä niin kuin jotenkin ehkä kantsii miettiä sitä, että sittenhän siinä on parisuhteessakin, nyt siinä on isä ja äiti. Niin. Että mitä kaikkea se tuo siihen se isyys, siihen parisuhteeseen. Kyllä. Yksi kulma on siinäkin, että siinä ei ole enää nyt sitten vaan pariskunta, vaan siinä on sitten isä ja äitikin mukana. Että. Jep. Joo. Ja sä mainitsit tuossa sen turvan ja niinku, ja sehän on niinku se isän tehtävä, että leijonaperheessähän se niin koiras uros niinku suojaa sitä reviiriä ja naaras hoitaa lapset ja metsästää, mikä kuulostaa vähän hullulta, että niinku se tekee kaikki hommat niinku se naaras tavallaan siinä perheessä. Mutta kun se on kaikessa reviirisuojelu, eli ei ole perhettä, jos se ei niinku, sitä suojaa ei niinku ole. Niin tavallaan sitten ihmisperheeseen verrattuna, niin meillä ei nyt semmoisia ulkoisia uhkia täällä nyt kop nyt niin hirveästi niinku oo, että tässä voi niinku silleen suht turvallisesti niinku elää. Mutta mitä ehkä tuo niinku terapiatyössä ja muiden niinku läheisten puheissa ja muissa semmoinen, että ehkä niinku jotkut isät on kokenut semmoista, että niinku ei ole tarpeellisia niinku välttämättä niinku siinä, koska se suhde äitiin. Siis ne isät. Niin kun se suhde äitiin sille lapselle alkuun on niinku symbioosi on niin vahva ja niin kuin se kuuluukin olla, mutta se on 3 symbioosi, että se isän tehtävä on yhtä tärkeä. Joo. Ja ehkä niin kuin näyttää sitten, että täällä on muutakin kuin se äiti ja täällä on tämmöinen maailma, mikä on myös luottamuksen arvoinen ja, niin kuin, ja myös sitten siis niin kuin taas koiraperheissä, luonnonvaraisissa koiraperheissä, niin kun se naaras imettää, niin toi koirashan niin kuin tuo sille ruokaa ja se kuolisi se naaras siihen imetykseen, jos se ei saisi sitä niin kuin huolenpitoa siltä niin kuin koiralta. Niin tavallaan mä ainakin yritän muistaa sen, että tässä ollaan yhtä tärkeitä ja niin kuin ne roolit on yhtä tärkeitä. Just mitä vähän viittasit tuohon isää tai johonkin vähän korkeampaan isyyteen ja semmoiseen. Niin, ja toi oli siis tosi hyvä pointti toi. Se, niin kuin se isän rooli siinä perheessä, niin kyllähän siitä niin kuin monta kertaa moni isä jää niin kuin, tai kokee jäävänsä niin kuin siitä, kun se imettää se äiti ja se on se symbioosi. Siinä on niin kuin 2 yhdessä käytännössä melkeinpä koko ajan, että silloin kun se on pieni, mutta kyllä mä niin kuin onneksi tajusin siinä kohtaa olla niiden lasten elämässä jo ihan pienestä saakka niin kuin tosi tiiviisti mukana ja niin kuin vaatia sitä vaipanvaihtoa itsellenikin, että se ei ole pelkästään niin kuin sitä, että se äiti hoitaa, mutta nythän meillä on niin kuin sit semmoinen, meidän perhesymbioosi on semmoinen, että se on ihan sama, että lähteekö Essi reissuun vai mä lähden reissuun, niin siinä ei ole mitään ongelmaa kenellekään, että kaikki asiat hoituu ja jos mä lähden lasten kanssa matkalle, niin en mä tarvi siihen
nyt äitiä auttaa lasten tavaroiden pakkaamisessa, Niin. että onko niillä nyt kaikki mukana ja me kyllä niin kuin, toki onhan siinä tämä pärjääjä, että kylläpäs minä hoidan, mutta siis silti siinä on se asia, että Niin. että ne lapset niin kuin tuntee sen saman turvan niissä asioissa, että ne niinku, ei se äiti tarvi olla siinä, niinku, ei äitin tarvitse katsoa, että onko hammasharjat mukana. Joskus ne voi unohtua ne hammasharjat, mutta sitten hommataan matkalta uudet, mutta niinku, että se perusturva on olemassa kummankin kanssa, niin se on kyllä, siitä mä oon tosi ylpeä, että mä oon toiminut niinku niiden lasten kanssa niin, ja he kokee ja he lähtee niinku mun kanssa niin ihan yhtä lailla 2 reissuja. Meillä on Elsan kanssa, itse asiassa meillä on semmoinen vuotuinen risteily, että hän haluaa edelleen, että iskän kanssa käydään ja se on taas keväällä tässä tulossa, että katsotaan, mitkä se suuntautuu sitten, niin se on niin kuin ihan huippua tommosen nuoren tytön kanssa sitten niin kuin lähtee reissuun ja hän haluaa mun kanssa lähteä, niin kauan kun hän vaan haluaa, niin minä kyllä lähden, että Onhan toi nyt aika ainutlaatuista, että vielä tuon ikäisenä haluaa lähteä. Joo. Ja niin kuin. On, ja niin kuin mä oon sanonut, että voidaanhan me niin kuin tehdä niinkin, että saatat jonkun kaverin mukaan. Mä tästä viime viikolla kysyin viimeksi, että mitä tehdään, että mihinkä mennään ja mitä tehdään ja mikä aikataulu, että otatko jonkun kaverin mukaan, että ei että hän haluaa mennä 2 mun kanssa, niin aina sillä sydän läikähtää, että iskän kanssa iskä on vielä kurko, että niin se on ihan mahtavaa ja siitä saa itsellensä kyllä niin kuin huippuja juttuja. Niin, jos meillä nuo merkit pitää paikkaansa, niin tyttö meillekin olisi niin kuin tällä haavaa tulos, että pitääpä laittaa korvan taakse, että risteillään sitten yhdessä. niin kyllä se niin kuin niiden kanssa vietetty aika on kyllä semmoista, että mikä on aika lailla korvaamatonta. Joo. Mutta olisiko meillä tässä isyydestä, isäksi kasvamisesta, tuleeko sulla mieleen vielä jotain, mistä haluaisit puhua, taikka lähinnä jotenkin mä ajattelen vaan, että se isäksi kasvaminen, niin kuin, se on ihan sama kuin tämä oman itsen kasvu, henkinen kasvu, että niin. jatkuu ja jatkuu. Joo, no mulla ehkä itse asiassa semmoinen vielä, että toi niin kuin omassa terapiatyössä ja terapia-asiakkaiden kanssa, niin sehän näitä asioitahan niin kuin käsitellään koko ajan käytännössä niin kuin sitä lapsuutta ja omia vanhempia ja sitten niin kuin, minkälaista on olla vanhempana ja niitä ongelmia ja sellaisia. Niin välillä musta kyllä niin kuin vähän tuntuu, että miksi mä että niin kuin, onko mä oikea henkilö keskustelemaan tällaisista asioista, koska mulla ei niin kuin ole omaa perhettä ja lasta, eikä ole niin kuin nähnyt sitä, mutta kyllä mä aika usein, kun sen omaa matkaa on kulkenut sinne niin kuin ihan syntymään ja lapsuuteen asti, niin mä uskon, että on. Mutta se on myös mahtava sanoa sitten niin kuin omille asiakkaille, että no hei, että laskettu aika lähenee, että nyt nämä teoriat niin pääsee mullakin käytäntöön, niin katsotaan kuinka paljon mä syön niin kuin sanan ja asiat sitten muuttuu. Kun ei se varmaan ihan semmoista ole kuin mitä teoria kertoo. Niin, se on parempaa. Niin, ja ehkä sitten sekin, että mitä tuossa kun puhuttiin siitä, että ketä siinä syntymässä syntyy, isä ja äiti ja se, että niin onhan se totta, että kun se lapsi on pieni ja 2-3-vuotias, niin jos se vanhempi ei niin kuin pysy aikuisena, niin sehän menee itse siksi 2-3-vuotiaaksi, niin kuin sitä mietit, että alkaako se tavallaan itsellä siitä niin kuin alusta niin kyllä. uudestaan, niin kyllä niin kuin alkaa. Ja sitten, että sitä vaan niin kuin toivoo, ja pystyisi niin kuin luottaa siihen, että sitä on niin kuin käynyt läpi itsessään, että ja eihän se, kyllähän sitä niin kuin varmasti menee lapsenkaan lapseksi aikaa jo, mutta noin niin kuin about
pysyisi siinä niin kuin aikuisena, kun tulee niitä kiukkuja ja muita. Ja kyllähän siinä nyt sitten tietenkin siinä sen lapsen kanssa peilaa sitä omaa lapsuuttaan tosi paljon ja miettii niitä hetkiä niin kuin aina sen lapsen ikätason mukaisesti, että minkälainen se oma lapsuus on ollut tossa iässä. Ja kyllä se paljon herättää sitten siellä siinä matkan varrella kanssa ja niin kuin sit niin kuin paljon herättänyt mussakin tietenkin niin kuin omia vanhempiakin kohtaan ja omaa isää kohtaan ja niin kuin asioita, että mielenkiintoinen matka on Janne alkamassa. No sehän on ihan mieletön ja kiitos Tero paljon niin näistä ajatuksista, mitä jaoit tässä ja kiitos siitä, että olen useamman vuoden saanut seurata sun isyyttä ja myös kiva, että tunnen teidän perheen ja lapset ja niin kuin näen sitä myös muutenkin kuin tässä sun puheessa, niin kyllä se on ihan sitä, mitä sä kerrot ja niin kuin, aion pitää sitä semmoisena mallina itselle, vaikkakin se tietenkin on niin kuin oman näköistä aina. Kiitos, oli kyllä ihan huippua. Jutella sun kanssa, susta tulee kyllä ihan huippuiskä. Kiva kuulla. Kiitos. Kiitos.